No niin, nyt ollaan tässä sillalla ja tää on neitsellinen hetki tässä sillalla. Ja kattokaa tonne päin, upea taustamaisema tuolla. Mä en tiedä mikä tuolla on. Nyt ei vastata fanipuhelimeen. Ei. Kattokaa nyt kun on mukaan. Upea ilma. Upea tausta tuolla. Ai että. Hyvin punaisena toi on tuolla taustalla tuolla. Tuollakin on joku, mikä leiskautus tuolla on sitten. Mikä siellä on? Katsotaan nyt tarkemmin, mikä leiskautus siellä on, kun mä saisin sen kuvattua teille. Tossa on joku leiskautus, mutta mikä? Mikä toi on? Tekee tommosen kaarevan viivan tonne kauas. Vähän käsi tässä tärisee, mutta tommosta, että mikä se on. Kun se menee koko ajan ylöspäin ja ylöspäin. Se koko ajan nousee ylöspäin tuolla kaukana. Mikä toi on? Mikä helkatti toi on, kun se nousee ylöspäin ja vetää tuosta liaskaa perässä. Se niin kuin näyttävästi nousee. Mikä toi on? Nyt saadaan sekin sitten videolle. Mikä se on? Kattokaa nyt, kun se tulee tollainen liaska perässä. Tommonen liaska perässä, se koko ajan nousee, kiipeä ylöspäin tollain. Mikä vittu toi on? Jotain nuorison ääniä kuuluu, mutta mikähän toi nuo? Hyvin se niinku näyttää tonne taivaalle tollain. Mikä juman kautta toi nuo? Omituinen juttu. Mikä toi vois olla? Näyttää niin hienosti tuo taivaan rannassa. Kaukana jossakin huitsin tuo taivaan rannassa, se näyttää hienosti. Siinä se näyttää. Nytkö se erkani tosta toisesta? Tuli tosta. Toi on joku tuli. Nytkö se lähti kiitää? Mikä toi vois olla juman kautta? Ja mikä tää on? Saatte sitten ihmetellä näitä luonnon ihmeitä. Meitsin kuvaamana. Nuoret vaan siellä rymyää. Kyllä morjes, ei mä olen ainakaan tollasia räsävillejä nuorena oltu. Eikö sitten pitäisi olla tähän aikaan jo kotosalla nukkumassa? Huomenna koulupäivä. Onko läksyt ees tehtynä, perkele? Mikä toi on? Vähän omituinen, kun se lähtee tuolta hienosti. Siellä kaukana ne on. Siellä kaukana ne on. Ja nyt ne on lähempänä kuin koskaan. Näin. Ja sitten tämä hetki täällä. Tänne syttyi valot. Näihin syttynyt valot, niin nyt se korkataan nääkin sitten, kun näissä on valotti. Nyt se korkataan tääkin tunne täällä. Ja ainoa mikä juttu täällä on, että silloin kun mä pyöräilen, mulla on sormissa kylmä. Kun mä en pyöräile, ei hirveästi käsiin ota kylmyyttä. Nyt vähän tuulee pikkusen, mutta noni.
Nyt näissä on valot täällä, jes. Nyt tuli sekin korkattua täällä. Täällä teille kaikille, jotka sitä ootti, että kaksi lamppua on pimeänä, muut on valoja vähäsen. Tuolla eteenpäin syttyy valot. Kohta lähdetään kello on ton verran, niin täytyy kohta lähteä suihkuun. Pitää ihan just lähteä pyöräilemään kotiin päin. Mulle pitäisi kohta sitä pizzaa tai mitä pitäisi sieltä tulla kohta, kun kello... Se oli 19.20. Niin mun täytyy kohta lähteä kotiin. Kotioppäin pyöräilemään, että mä kerkiin kohta kotiin. Näin. Pienellä iltapyöräilyllä tässä. Iltapyöräilyllä. Kyllä nuorisolla on hauskaa. Morjes. Kuunnelkaa nyt, kun siellä oikein kikattaa ja kikattaa. Voi morjes. Siellä se jatkaa kulkuaan toi ihmeellinen juttu. Ei oo, ei tässä sen kummempaa. Nyt täytyy lähteä kotiin pyörillä, että kerkiää suihkuun vielä. Tai kerkii sitten sillä lailla, jolloin siinä kotosalla, kun suihkuta kerkiää, kun se tulee se juttu sinne. Tulee se pizza tai mikä nyt sieltä tulee sitä kotiin. Niin kerkiää suihkuukin kohta. Tai sitten menee sen jälkeen suihkuun, kun se on käynyt se juttu oven taakse. Kun vasta 8 jälkeen menee ovet kiinni, niin siinä luki, että 19.20, vai täytyy tarkistaa se vielä, että miten se oli se juttu sitten. Ottakaa se hetki siinä. Meitsi sen äkkiä sen tarkistaa sen tästä puhelimesta. Miten se sitten oli, niin... Katsotaan vaan, ettei ole tullut mitään sanomista, että jos on oven takana jo käynytkin. Meitsi on pyöräilemässä, enkä oven takana sitten. Katsotaan, mitä on tapahtunut. Kun on sormet kohmeena, niin ei saa näppärästi. Tässä se on 19.20, 20 yli 7 se tulee. 19.20. Nyt pitää olla silloin himassa oottamassa, niin täytyy tästä lähteä pyöräileen, että kerkiää kotiin. Niin lähdetään tästä liikenteeseen kotiopäin pyöräilee, ei muuta kuin näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä tähän. Niilo 22. No morjesta, ei tässä mitään, mä oon lähdössä pyöräileen kotiopäin ja tässä, niin ei tässä mitään sen ihmeempää. Tässä mulla on pelivideo siitä, pieni pätkä siinä on jo kanavalla. Joo, ja mulla on tulossa toinenkin pieni pätkä tulee. Se pitäisi olla kohta tullut se toinenkin pätkä sitten sinne kanavalle. Se on aika, on se pelottava. Juu. Ei mulla sen kummempaa, niin... Juu, samoin. Moi. Juu, sellainen nopea pikku puhelu tossa ja ei tässä sen kummempaa, niin ei pitänyt kameraa sammuttaa tässä, niin vedetään pitkään tää video sitten, niin saatte katsoa täällä ja kattokaa. Mä näytän nopeasti, niin täällä syttyi tällainenkin täällä. Täällä olisi tällainenkin valo tuohon, tossa olisi tommonenkin, nyt mä en vastaa puhelimeen, vastasin äsken jo, niin nyt ei vastata, niin täällä olisi tällainen kaiteessa tämmönenkin. Täällä olisi tällaista LED-nauhaa täällä. LED-valonauhaa täällä. Sen pitäisi olla täällä kaiteessa tai jossakin täällä, kun se vain missä se täällä pitäisi olla, mutta se roikkuu tossa. Semmonen. Sellainen, se pitäisi olla täällä kaiteessa jossain. Kato, kun se pitäisi olla tollain, kun se valaisisi tollain. Valaisi tämän kaiteen tollaan. Sen pitäisi tollaisen valaista. Niin kuin toisella puolellakin. Toisella puolellakin se valaisee ton kaiteen tollaan hienosti toi nauha tossa. LED-valonauha. Niin nyt se on todistettu tääkin juttu. Ja sitten tonne kun kattoo, niin tuollakin on valot tuolla tornissa. Joo, mä jatkan tästä nyt matkaa sitten, niin päästään kotiopäinkin. Niin ei tuu sitten... Päästään lähteen kotiopäin, ei muuta kun kotimatkapyöräily alkaa tästä. Tässä oli mun
pyöräilyt tältä päivältä. Ja katsotaan pyöräilläänkö tässä myöhemmin sitten lisää. Ja katsotaan viikonlopusta, ei tiedä vielä viikonlopusta, että onko äijäniltaa tulossa torstai ja perjantai. Ja katsotaan sitten, että mitä tehdään sitä lauantaina, pyöräilläänkö silloin, jos on hyvät ilmat, mutta katsotaan. Ei muuta kuin näihin mukaviin valoisiin tunnelmiin. Nyt tääkin on käyty valaisemassa ja kuvaamassa oikein kunnolla tääkin teille täältä. Tämäkin silta, kun se ei oo syttynyt. Onks täällä nauhaa? Ei on nauhaa. Vau, syttyykö se? Syttyykö tänne valot? Syttyy se sitten tollain hienosti. Ei pysty kuvaamaan, se näyttää tonne päin sitten toi valosysteemi. Toi, jota mä kävin kuvaamassa. Nyt on pakko lopettaa tää video tähän ja lähteä sotkemaan kotiin päin. Ei muuta kuin hyvin ulkoilumaisiin tunnelmiin. Jes, täältä. Nyt se on kuvattu. Valoisassa kuvattu. Se on teille kaikille varmaan hieno tunnelma. Valot on täällä, täällä on valot ja näihin mukaviin valoisiin tunnelmiin on hieno lopettaa. Ai ai, hieno näihin kuviin on lopettaa näihin tunnelmiin täältä tähän.